Tällä kertaa haluaisin puhua Jumalan rakkaudesta, koska monet ihmiset ajattelevat, että onko se todella mahdollista, että Jumala todella rakastaa meitä, kun on niin paljon vaikeuksia elämässä ja monet ovat kysyneet sitä, että eikö Jumala olisi voinut lopettaa kaikki vaikeudet maan päälle jo kauan sitten. Ja eivät oikein ymmärrä, välittääkö Jumala todella meistä ja miksi tämmöistä pahaa tapahtuu koko ajan maailmassa. Vaikka hän on luvannutkin, että tulisi hyvät ajat ja kaikki vaikeudet ja kaikki kärsimykset loppuisivat. Ja sitten on myös muita ajatuksia, jotka voivat häiritä uskomista Jumalan rakkauteen. Jotkut jopa uskovat sitä, että Jumalalle ei ole tärkeintä ihmisten hyvinvointi, vaan oman nimensä pyhitys. Ja tätä minullekin opetettiin, kun olin Jehovan todistaja, ja epäilin siksi todella Jumalan rakkautta. Onko hän todella niin rakkaudellinen, jos hänelle on tärkeintä oman nimensä pyhitys? Ja mistä tämmöinen ajatus Jehovan todistajilla on, että Jumalalle mukaan olisi kaikista tärkeintä oman nimensä pyhitys, jopa tärkeämpää kuin ihmisten hyvinvointi? Tämä johtuu siitä, että he eivät ole ymmärtäneet, mitä Jeesus tarkoitti, kun hän opetti rukoilemaan Isän meidän rukousta, jossa ensimmäinen pyyntö oli, että pyytäisimme, että tulkoon sinun nimesi pyhitetyksi. Niin tämä todella estää heitä ajattelemasta, että Jumalalle voisi olla joku toinen asia tärkeämpää kuin oman nimensä pyhitys. Mutta tässä ei ole kysymys siitä, mikä Jumalalle on tärkeintä, vaan siitä, mikä meille pitäisi olla tärkeintä, kun rukoilemme. Koska meidän pitäisi rakastaa Jumalaa ja siksi myös toivoa hänen nimensä pyhitystä, kun taas Jumalalle itselle tämä ei ole tärkeintä. Koska Jumala on rakkaus, niin kuin Raamatussa lukee. Ja jos Jumala on rakkaus, niin ei hän voi olla silloin itsekäs niin, että hän rakastaisi eniten itseään. Minä sitä todella mietin kovasti aiemmin, kun aina Jehovan todistajat sanoivat, että ei se tosiasiassa ollut niin, että Jehova rakasti maailmaa niin paljon, että hän lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen tänne maan päälle. Vaikka Raamatussa lukeekin, että Jumala niin paljon rakasti maailmaa, että hän lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen tänne. Niin, että jokainen, joka uskoo häneen, pelastuisi. Vääntävät tämän asian toiseen suuntaan ja väittävät, että Jumalalla oli päätarkoitus, kun hän lähetti Jeesuksen tänne maan päälle, että hän todistaisi, että Jumala on oikeassa ja saatana on väärässä. Mutta tämä ei voi olla totta, koska sehän tarkoittaisi, että Jumala on itsekäs. Ja sehän tarkoittaisi sitä, että Jumala käytti hyväkseen Jeesusta ja antoi Jeesuksen kärsiä hänen puolestaan. Ei. Minä kovasti kamppailin näiden ajatusten kanssa. Rukoilin myös viisautta ja ymmärrystä tähän, miten tätä ymmärtää. Voimmeko todella uskoa siihen, mitä Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus, ja että hän rakkaudestaan ihmisiä kohtaan lähetti Jeesuksen Kristuksen, eikä sitä varten, että itse saisi kunniaa siitä ja todistaisi itsensä olevan oikeassa saatanaa vastaan. Niin kyllä se vaan oli rakkautta Jumalalta, että hän lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen tänne maan päälle, koska Jumala alun perin rakasti ihmisiä. Mutta kun Adam ja Eeva poikkesivat totuudesta, eivätkä totelleet häntä, vaikka hän oli heitä suoraan ja hyvin selvästi varoittanut, että jos tulette ottamaan sen kielletyn hedelmän puusta hedelmiä, niin sitten teidän täytyy kuolla. Ja Jumala ei tässä pystynyt muuta tekemään kuin tehdä se, mitä hän oli luvannut ja varoittanut heitä. Mutta sitten kuitenkin Jumala tiesi, että on ihmisiä, jotka haluaisivat elää oikein ja totella häntä ja toimia hyvin ja oikein. Mutta he kaikki syntyivät syntisinä ja ovat vahingossaan tehneet syntiä niin kuin
Me itsestään voimme todeta, että joka päivä meillä menee ajatukset ja sanat ja teot monesti hieman vikaan, jos ei jopa paljonkin. Mutta Jumala halusi kuitenkin antaa meille synnit anteeksi, vaikka olisikin oikeudenmukaista, että mekin kuolisimme niin kuin Aadam ja Eeva, kun he tekivät syntiä. Koska se olisi epäoikeudenmukaista, jos Aadam ja Eeva vaan kuolisivat synneistään, emmekä me. Mutta kun Jumala kuitenkin halusi antaa meille synnit anteeksi, antaa meille elämää, niin hänen täytyy jotenkin tämä oikeudenmukaisuuden periaate tyydyttää ja että tämä ei olisi esteenä tähän. Ja silloin oli ainoastaan semmoinen mahdollisuus, että jos joku lunastaisi meidät tästä kuoleman rangaistuksesta, jota oikeudenmukaisuus vaatii. Ei Jumala itse vaadi, että me kuolisimme, mutta se on oikeudenmukaisuuden periaate, joka sitä vaatii, ettei sitten sanottaisi, että Jumala oli epäoikeudenmukainen, kun hän meille synnit antoi, mutta ei Aadamille ja Eevalle. Niin silloin hän varmasti ehdotti Jeesukselle, että haluaisiko hän tulla maan päälle ja uhrata itsensä lunastusuhrina koko ihmiskunnan puolesta, kuolla viattomana syntisten puolesta niin, että syntiset eivät tarvitsisi kuolla omista vioistaan. Ja Jeesus kyllä otti tämän tehtävän vastaan ja tuli tänne maan päälle halukkaasti, koska hänkin rakasti ihmisiä jo ennen ihmiseksi tuloaan ja halusi auttaa tässä asiassa. Vaikka tämä sitten olikin todella vaikea teko, kuten hän huomasi, kun tämä päivä läheni. Häntä tämä kovasti huolestutti, miten hän tuleekaan kärsimään. Ja viimeisenä yönä hän jopa rukoili niin, että hikoili ja hien sekaan jopa sekoittui verta. Hänellä oli niin kova verenpaine silloin. Niin he osoittivat sitten rakkautta meitä kohtaan kumpikin, Jeesus ja Jehova Jumala. Ja tosiaan tämä ei ollut sitä varten, että Jehova Jumala todistaisi, että hän on oikeassa, vaan sitä varten, että hän todella rakasti meitä ihmisiä. Ja kun Isä meidän rukouksessa Jeesus opetti meitä pyytämään Jumalan nimen pyhittäytymistä, niin sen täytyisi todella olla meille tärkeintä, koska Jumala rakasti meitä ensiksi niin, että me rakastaisimme häntä. Hän etsi ensin meidän hyviä puolia tai meidän etuja, niin meidän tulisi myös panna Jumalan edut ensin sijalle. Ja tärkeintä tässä olisi todella, että toivomme Jumalan nimen pyhittäytymistä. Ja se onkin todella varsinkin Jumalan nimen pyhittäytymistä, jos uskomme hänen rakkauteen täydesti, emmekä usko, että hän on rakkaudeton tai itsekäs. Ja me kyllä uskomme siihen, että Jeesus oli todella epäitsekäs, koska hän antoi itsensä lunastusuhrina ihmisten puolesta. Ennen kuin minä ymmärsin tätä asiaa, niin minä ajattelin, että kyllä Jeesus on ainakin epäitsekäs, mutta miten on Jumalan laita, kun hän lähetti poikansa kärsimään niin kovasti, onko Jumala sitten epäitsekäs itse, kun hän antoi poikansa tälleen kärsiä ihmisten puolesta. Minun oli todella vaikea tätä ymmärtää. Mutta sitten viimeinkin tulin vakuuttuneeksi tästä, että kyllä Jumala meitä rakastaa ja myös poikaansa Jeesusta Kristusta. Koska sen jälkeen, kun Jeesus Kristus kärsi kaiken tämän ja kesti, niin hän herätti hänet ylös kuolleista. Ja sen jälkeen hän korotti hänet kaikkien muiden enkeleiden yläpuolelle todella kunnolla. Ja kuten Jeesus sanoi ylösnousemuksensa jälkeen, että nyt minulle on annettu kaikki valta, niin Jehova Jumala tälleen tästä Jeesuksen suuresta kärsimyksestä ja uhrauksesta palkitsi häntä antamalla hänelle kaiken vallan tämän jälkeen. Hänellä ei ollut tällaista kunniaa ennen sitä,
enkeleiden edessä. Mutta koska hän kärsi näin, niin Jumala antoi tälle tällaisen palkinnon Jeesuksen. Ja Jumala tietysti rakasti Jeesusta jo ennen tätä, ennen kuin hän tuli maailmaan, mutta silloin Jumala ei pystynyt osoittamaan Jeesukselle tällaista suurta kunniaa, koska silloin muut enkelit olisivat varmaan ihmetelleet, että miksi Jumala niin suosii Jeesusta. Mutta tämän jälkeen, kun Jeesus tälleen kärsi erittäin kovasti, niin sen jälkeen, kun Jumala palkitsi häntä tämmöisellä korotetulla asemalla, niin ei kenellekään enkelillä ole mitään valittamisen aihetta tästä. Ja he varmaan myös ajattelevat, että jos Jeesus olisi sanonut, että ei hän halua uhrautua ihmiskunnan puolesta, niin Jumala olisi voinut kysyä jotain toista enkeliä. Haluaisitko sinä sen sijaan askeltaa maan päälle ja syntyä siellä ihmisenä, niin kuin Jeesus, ja antaa itsensä lunastusuhriksi ihmisten puolesta? Niin silloin joku toinen enkeli olisi voinut varmasti tämän tehdä ja olisi ollut halukas tämän tekemään. Mutta nyt he kaikki näkivät, miten kovasti Jeesus kärsi tästä, ja he olivat varmaan hyvinkin iloisia ja tyytyväisiä, että Jeesus otti tämän tehtävän niin, ettei kenenkään muun tätä tarvinnut kärsiä. Niin todella voimme olla kiitollisia Jeesukselle tästä, että hän teki tämmöisen suuren uhrauksen meidän puolesta. Ja voimme todella uskoa siihen, että Jumala ei käyttänyt Jeesusta hyväkseen, vaan että tämä oli todella tärkeää, että joku lunastaisi meidät synnistä, että tämä olisi oikeudenmukaista, meidän syntiemme anteeksianto. Ja sitten, niin, tälleen sitä voi sitten ajatella tästä asiasta niin, että tulee vakuuttuneeksi Jumalan rakkaudesta, ja on tärkeää todella muistaa se, että Jumala on rakkaus, eikä uskoa siihen, jos joku puhuu, että Jumalalle on tärkeintä oma kunnia, koska sehän olisi kunnianhimoista. Ja silloin on todella vaikea meidän itsemmekin rakastaa, jos emme usko siihen, että Jumala itse on epäitsikäs ja rakkaudellinen.